sikäli mielenkiintoista. Siitä puuttuu niin semmoinen mitä sensaatiomainen juttu, että se loppuu semmoinen kuin itsestään. Siis toisaalta kun pääsee asemaan, niin sitten kaikki jatkuu automaattisesti. Siinä tulee määrätyt keikat, pääsee suuriin taloihin laulamaan ja tulee jo hienoja vierailuita ja sinne tänne maailmalle ja suuria niitä matkoja. Ne on enemmän niin kuin turistielämyksiä muillekin ihmisille. Ei niissä, se on kaikki, se on se itse, sanotaan semmoinen tämä taistelu asemasta. Siinä mielessä, että oppia ammattiin, se on se, mikä siinä on kiinnostavaa, olisi. Kim Bori syntyi laulajaksi elokuussa 1919 ja valmistui diplomi-insinööriksi vuonna 1946. Suvun kantaisänä pidetään Hollannista Viipuriin muuttanutta kauppiasta ja sitten riittää pappeja. Sibeliuskin oli sukua. Äiti puolestaan oli Steniuksia, noita Korpia, Koski, Jaakkoja. Kim Borin juuret ovat syvällä suomalaisessa kulttuurissa. Hän opiskeli laulua kotimaassa ja maailman musiikkikeskuksissa, perehtyi teoriaan Sibelius-akatemiassa ja säveltämiseen Aare Merikanon opastuksella. Vuonna 1952 Kim Bori kiinnitettiin Kööpenhaminan kuninkaalliseen teatteriin. Musiikkimaailma oli avoinna suomalaiselle valloittajalle. Maailman mainioimmat oopperatalot oppivat tuntemaan Kim Borin laaja-alaisen basson. Tärkeät musiikkijuhlat kilpailivat hänestä. Konserttikiertueet tekivät koko maailman hänen yleisökseen. 50- ja 60-luvuilla Kim Bori oli yksi maailman ahkerimmista levyttäjistä. Hänen persoonallinen bassonsa on hyvin taipuisa ja vivahteikkaasti muuttuva instrumentti. Tämä todettiin ja samalla kiitettiin hänen älyllistä valppauttaan ja analysointikykyään sekä näyttelijän lahjojaan. Arvostelua sen sijaan ainakin Suomessa ovat aina herättäneet Kim Borin sumelematta esittämät mielipiteet, jotka ovat erityisen kiusallisia siksi, että ne usein osuvat niin oikeaan. Hyvät katsojat, itse asiassa kuultuna Kim Bori. Terve. Minkälainen mies on Kim Bori, kun te tunnette sen aika hyvin? Minä itsekö? On semmoinen tavallinen ihminen jollakin. Tämä on siis aika lahjakas. Sen mä tiedän, että se on oikein tutkittukaan mitään. Että minulla on hyvä kallo. Että se olkaa varovaisia. Kallo toimii vähän liiankin hyvin. Ja muuten mä olen hyvänahkainen ja kiltti ja huumori täynnä ihminen. Ja kyllä mun siis kroppa on vähän heikompi kuin tämä sielu. Sielu on vahvempi kuin kroppa. Mulla on suhtautuminen sitä, että kaikissa vakavissa asioissa on aina se pikkuisen naurattava puoli ja päinvastoin. Kim Bori on ollut kansainvälinen suomalainen 40-luvulta lähtien. Helsingin jälkeen hän pitää eniten kotikaupunkinaan Tukholmaa, mutta tapaamme hänet nyt Kööpenhaminassa, joka on ollut hänen asuin- ja virkakaupunkinsa vuodesta 1972 alkaen. Moni suomalainenkin laulaja on palannut Kööpenhaminan kuninkaallisen musiikkikorkeakoulun yksinlaulun professorin luota uutena taiteilijana. Kööpenhaminassa Kim Bori
on oman työnsä ohella myös Suomen epävirallinen kulttuurilähettiläs. Minkälainen mies on Kim Borg? No se on monta on, kun se ei kukaan ihminen itsensä tunne. Mutta itseäni voisi kuvata, niin se näin vanhetessa vähän rupeat katselemaan taaksepäin. Ja se on siinä, mulla on sellainen elämänkirjoitus, mutta tavattoman monipuolinen. Ja siitä on tietenkin iloa ehkä muille, mutta itse asiassa monta kertaa haittaa, kun löydä sitä oikeaa paikkansa elämässä, kun osaa vähän niin kaikkia asioita. Onko mahdollista, että vuosisatojen aikana sukuun kertyvä kulttuuri muuttuu jollain tavalla perinnölliseksi? Sinun isäsi suku tuli aikoinaan Hollannista ja kehittyi tunnetuksi pappissuvuksi. Äiti on taas Korpijaakkojen, Steniusten sukua. Kyllä siinä ei nähtävästi on jotakin semmoista, että se voi vaikuttaa. Väitetään, ettei niin ole, mutta tämä selittäisi myöskin luonnollisen valinnan, Darwinin systeemin ja muuta. Kyllä siinä hyvinkin voi olla. Kyllä mä pikkusen uskon siihen jotenkin, että jotakin se auttaa ja haittaa mun omassa tapauksessa. Eli semmoinen se pienen kodittavuuden sama. Mä niin kuin joka paikassa kotona eikä oikeastaan missään. Sä olet joskus todennut, että muistan vieläkin, että tuntui kuin äidin ääni olisi rajusti syöksynyt päälleni niin, että teki kipeää. Miten tämä on mahdollista? Tämä ei pelottanut sinua. Se on muuta tätä hieman, miten mä se sievennetty tätä lausemaa. Mä muistan tämän tapauksen aivan hyvin, tai muistan hyvin äitiä laulo ja esiintyikin jo kerran, mutta lopetti sitten laulamisensa. Ja tietenkin pien poika, niin on kuulee sitä lauleskelua, kun muut on hyrää, la. Ja häiti möläyttää sen, hai! Pienissä huoneissa se äänihän on silloin valtava. Ja pikkupoika ymmärtää tämmöistä laulua onkaan, koska on kuullut, ei sillä ole mitään radiota ollut, eikä levyjäkään ole, mitään vertauskohtaa. Yhtäkkiä toi hirveä meteli. Ja äiti mulle selitti siitä, että tämä on sitä laulua, siis käytännössä oopperalava. Näin lauletaan, kun lauletaan yleisölle. Eihän sitä pienpoika ymmärrä. Ja jo hyvä laulu onkin semmoista, että ottaa kipeätä korviin. Mutta se ei pelästyttänyt sinulla kumminkaan laulusta sitten. No ei kylläkään, ihme kyllä, että siis lauluskin. Tietenkin, että meillähän oli tietenkin kotona oli musiikki itsessään selvä asia. Oliko sillä tavalla, siis isäsikin olisi halunnut laulaa, mutta... Joo, isä oli erittäin hyvä ääni, mutta hänen isänsä oli kieltänyt häntä laulamasta. Ja sanoi, että se laulaminen, että se vie synteihin. Niin. Pappismiehet. Sulla muuten on ollut ilmeisesti tämmöinen hyvin tasapainoinen ja mukava lapsuus. No se nähtävästi on. Että me nähtävästi on se hyvää kotitunnelmaa. Se on hyvä, että me isä ja äiti ei sillä koskaan ole riitaa kotona eikä mitään. Myöskin me Olli-velin kanssa oltiin hyvin toimeen, joka hän on mua vuotta nuorempi oli. Että me leikittiin ja piiruseltiin yhdessä ja mitä muutakin. Ja me tietenkin me tapeltiinkin, mutta se on selvä aika paljonkin. Mutta meillä se oli aika harmoninen lapsuus. Karjala kuuluu tähän sinun lapsuuteen ja sanotaan... Joo, nyt meni kesät nimittäin. Meillä oli siellä oli huvila Antreessa, joka oli sinne rakennettu. Sitten isäni osti tämän myöhemmin perikunnalta. Tämä huvi, se oli tämän suvun omistama. Ja siellä me vietimme kesäämme. Ja mä olen siellä oppinut kun puhumaan. Mä olen jäänyt siis kieleen tuo ihan selvä. Sen huomaa itse, joskus mä itseäni kuulu. Toisinaan huomaa ihan selvästi sen kannakselaisen painon. Varsin joutuu seuraavassa, puhutaan siis senpuolisia murteita. Niin se on, sitä paitsi äitini hän puhuu nuorena ihmisenä ihan puhasta viippurimurretta. Sulla on hyvin tämmöinen nostalginen suhde Karjalaan. Karjala on jotain... Ei kun Karjala, kun meiltä otettiin pois, niin mutta jollakin siitä otettiin Suomi pois. Karjalan
kiiltelee. Taljanka illoi tanssiloi kutsuu. Kannel hemmie helisee. Siellä on kallis kantajai, siellä mielitiettoni tona. Lähtee grilla tsuist, on mutsoin otettu oma. Karjalan mail huolda käköset kirrikan ristat kiiltelee. Taljanka illoi tanssiloi kutsuu. Kannel hemmie helisee. Kierdelin, on selkä suunsan painos. Matka mielen ivä, oma koti on ainos. Karjalan mail kuulda käköset kirrikan ristat kiiltelee. Taljanka illoi tanssiloi kutsuu. Kannel Minkäs ikäinen sinä olit, kun sota alkoi? 20. Ja sä joudut normaalissa järjestyksessä. Miten sä pääsit sinne TK-joukkoihin? Niin no, se on semmoinen erikoinen juttu. Mä olin silloin oikeastaan siis kaasusuojelujoukoissa ja kuuluu myös granaatiheitin koulutus. Mutta kun oli tarve semmoista reserviupseeria, jotka oli valokuvaajia. Mä olin silloin päässyt jo siviiliin. Piti jatkaa opintoja, niin kutsuttiin takaisin. Ja tietysti mä olin mukana kameraseuran johtokunnassa laittomasti liian nuorena. Niin mun kutsuttiin tähän, harvittiin semmoista, joka pystytään organisoimaan, kun ei silloin kukaan tiedä, miten se pitäisi tehdä. Minkälainen kokemus sinulle oli tuo sota? Se huomaa sen, että jollakin se täytyy järjettömyyden. Siis ei se nuoreen poikaan tee mitään niin suurempaa suurta vaikutusta, kun se on semmoisena alussa semmoisena välttämättömyyteen. Ja sitten rupeaa huomaamaan, että tämähän on ihan tähän menee päin seiniä. Mikäs ase sinulla tässä on? No, tämä on hyvin harvoin. Tämä on ainoa kerran, miten tätä asetta käytiin, mutta tämä on kauko-objektiivi. Ja tämä on linjassa, mitä mä otankin kuvaa. Tämä on tilannekuva. Ja siinä sä olet veljesi. Joo. Oliko ollut... Tämä on ollut joukkojohtaja. Mä olen häntä katsomassa. Korsun ovelle. Joka joku on ottanut, en tiedä, joku amatööri vissiin. Tämä vaikuttaa vähän tehdyltä. Tässä on sotureita 3. Tämä tuntuu lavaisuudelta. Tämä on sodan alkupuolta, kun vielä kypärät pääsi. Ne hävisi. Niin sodan alkupuolta kypärät, kyllä ne pian hävisi. Muistatko tätä? No tätä ei kyllä muista. Tämä on erittäin hyvä kuva. Muuten mä noin taiteessa mielessä, mutta aavistustakaan mistä tämä on. Tämä on Itä-Karjalassa luultavasti on. Tämä on se etenemisaikaa siinä. Tämä on tyyppinen suomalainen joukko, niin kädet taskussa menee ja konepistoli mahaan päin. Tämä on sodan alkupuolta, koska sillä on kypärät päässä. Tämä on ihan sellaista siis hyökkäysvaiheella, siis Karjalasta. No, tässä on tilanne. Joo. Tässä on ihan hyvä tilanne, mutta mitä tämä mahtaa olla hitaista tietää. Tämä just juoksemassa siinä joku just pampsatti. Siinä on ollut lähellä tapahtumassa. No joo. Tässä on nähtävästi patalan komentaja soittaa puhelimeen, kiroilee sinne. Kiroilee, mistä se näkyy? Aina se kiroilee. Siis ne kirosanat, jotka pitää kaikki, kun se kapteista lähtien, jos on ollut se puhelin, jos se pääsi yhteen, siitä tulisi koko puheen luettelo. Siellä kyllä on haukuttu kaikki puheenlotat kyllä, siis siinä ei riitä Suomen alatyyli. Mä oon kuullut semmoisia uskomattomia juttuja, mutta ei sitä voi siis sanoa, että tässä on Lotta Parka tekee
tekee ja liikutetaan kahvia. Nätti tyttö vielä kaiken lisäksi. No, se on hyvä. Mistä tämä mahtaa Etkä se olisi muuta sen valinnutkaan häntä. No minä luulen, missä se mahtaa olla. Joo, vanhusta kiirra. Joo, se on hyvä. Muistaakohan tämä tyttö, että se No on ei varmasti muista, niin kuin minäkään muista, mutta hän tietenkin nyt on iso äiti moneen kertaan. Kemistinä Kim Bori oli professori A.I. Virtasen mukaan lupaus, ja hänen taitonsa valokuvaajana ovat hyvin dokumentoidut. Kim Borin sodan aikana Aunuksessa ottamat valokuvat muodostavat arvokkaan kansatieteellisen kokoelman. Kim Bori on todennut laulajan työstä: yksi aivo tekee työtä, toinen puoli vahtii ja arvioi. Niin aina muutenkin. Nyt Kim Bori opettaa, arvioi tuomaristoissa eri puolilla maailmaa, säveltää, sovittaa ja ajattelee. Mites muuten, oliko sun vaimollas paljon mahdollisuuksia olla mukana silloin, kun sä matkustit? No se oli semmoinen juttu, oli tietenkin jonkun verran, mutta ei tarpeeksi. Joskus saatte hyvää, kun ne tietää perheen kanssa aina olla. Mutta parhaimpina aikoina oli jopa lapset ja lapsen piikakin mukana. Me te 5 ihmistä sitten yhdessä. Tehdään semmoinen ajan mittaan käy. Se on niin vaan laulajan sulpulmaan tuo perhe-elämä. Että se millä taas se hoidetaan. Kun eihän sitä ihminen, jos kerran on naimista eikä muuta, niin, ja on lapsia ja muuta, täytyy vähän verrankin nähdä. No nyt sä oot sitten paljon kotona ja riittää aikaa no, tähän säveltämiseen. Vissi liikaakin kotona. Se on siinä, että nyt kun mun työn opettajana on aika rasittavaa hommaa, että siitä niillä valitaan niin kuin laulajaistuu. Ja mä pysyttäisin vähän niin kuin laulusta erossa. Mä ruvan tekemään musiikkia, varsinkin kamarimusiikkia, ei niinkään paljon lauluja. Joo. Minkälainen muuten suomen kieli on laulajan kielenä, minkälainen se on sävellettäväksi? No se on on kaunis kieli. No ei vaan. Sitä yleensä sävelletty väärin. Jos mä rupean arvostelemaan suomalaista laulua, suomen kielistä laulua, siellä on kyllä paljon soopaa, nimenomaan vokaalimielessä. Siellä on liian paljon uuta. Ja meidän on hyvin huomattavat säveltäjät, sen suuria virheitä. Ihan mestareista lähtien. Että mä olen vähän se päivä, että kun on ymmärtänyt, että U-vokaali voi olla missä alueella vaikea laulaa. Suomen kieli on hyvä, jos osaa laulaa. Mutta se on aika vaikea sinänsä. Siinä on, mutta siinä kun on hyvin vähän konsonantteja, niin siitä tulee vähän lötköä. Se on sitä vähän pilolla. Tässä näin täytyy semmoisen runon munasta, joka on täysin veteläksi. Siinä yhtään niin kuin mitään terää. Käskö sitä lukemaan tästä. Ja semmoista siis tein sen runon ja sävelsin, tehdään siis samalla tämän näin tenorille ja toiselle torvelle. Ei toiselle torvelle, toisellekin torvelle, jätin se kin pois siitä. Munaa, mä luen tämä runon nopeasti. Tämä siis samalla myöskin kunnioittaa suomen kieltä ja tekee vähän pilaa ja pilkkeilee. Muna on luja, ei, hetkinen, täällä kaikessa. Muna on aina munan muotoinen. Muunlaista muotoa ei voi suositellakaan. Muna on munijalle miellyttävä ja sopusuhtainen. Muna on aina munan muotoinen. Muunlaista muotoa ei voi suositellakaan. Strutsin muna on suuren suuri. Kolibrin muna sen sijaan vain pienen pieni. Muut munat ovat keskikokoisia.
voidaan kuvitella myös pissaran muotoa muunaksi. Mutta perusteelliset kruujuslaskelmat eivät hyväksy muita kuin muunan muotoisia muunia. Millä tavalla suomen kielen pohjalta voi siirtyä laulamaan muilla kielillä? Onko suomen kielen... No se on kyllä hyvä. Siis suomalaiset laulut pärjäävät aika hyvin. Se täytyy pikkusen muuttaa sitä äänen muodostusta. Nimittäin suomen kielessä on muutama vokaali, joka ei kelpaa yhtään käyttöön. Se on suomalainen A. Se on siis se laulu täysin keittokelpoton. Se pitää kokonaan saada toisiin asemiin. Mutta kyllä suomalainen laulu ei saa pärjää, se ääni on niinku auki. Se lähtökohta on aika hyvä. Se on parhaita pohjoismaista, ruotsalaiset on ehkä vielä parempia, osa Ruotsia, Itä-Ruotsi. Mutta suomalaiset laulajat luulevat usein, että kun se ääntö lähtee, se riittää. Meidän vaikut on enemmän sitä henkistä puolella, että suomalaiset laulajat, kun se vähäkä saa mennä, se menee heti hattuun. Että se on suomalaisista suurille hulluja niin jumalattoman paljon. Ehkä minäkin kuulun niihin, en tiedä. Sinusta ei sitten tullut arkkitehtiä, eikö sekin ollut jossain vaiheessa? Oli. Nimittäin mun isäni, siis joka oli arkkitehti, niin hän ei sitä koskaan millään tavalla niin kehottu. Hän tietysti se on semmoinen aika vaikea ammatti. Ja mä piirsin hyvin, mutta mä pikkusen puuttuu sellaista fantasiaa siinä mielessä. Sinusta olisi tullut hyvä kemisti, eikö tuo A.I. Virtanenkin esimerkiksi sanonut, että hyvä kemisti meni hukkaan? Eihän sitä se hukkaan meni. Hän sanoi vaan, että siinä meni hyvä. Ja siinä meni hyvä kemisti. Hän kyllä ymmärsi, eihän se hukkaan mennyt se kemiaopinto. Sehän jatkuu siis laulamisessa se homma. Laulajan tielle sä lähdit sillä tavalla, että lähdit Tukholmaan. Se oli aikamoinen loikkaus. Se oli kyllä. Se oli kätäkään, niin melkein niin uskollinen herätys. Mä kätäkään päätin, nyt on koitettava. Ja sulla oli apurahoja ja... Ei ollut mitään apurahoja, kun ei ollut minkään näköisiä apurahoja, ei ollut yhtään rahaa. Siis joudun valokuvaajaksi. Että saisi vähän rahaa, kun mä siis Suomesta ei se tullut sitten, ei koskaan saanut sitä, kun vastita myöhemmin sä käy vihuri apurahaa, mutta valtiolta koskaan mitään. Missä sinä olit valokuvaajana? Ne on hovikuvan apulaisena, siis todella oikein semmoinen hovfotografi apulaisena. Opin paljon siellä vielä, siis niin kuin jatko, tämä oli täysin ammattitaitoinen valokuvaaja, ihan. Ja Tukholmassa tuli elämääsi nainen sitten. Joo, Joo, se oli se täytyy vissiin kertoa tämä juttu. Mitä mä olin saanut tänne näin Tanskaan hommia, muistan se radio. Ja tässä oli viisumi. Me hakemaan sitä sinne ja tuli just kello 4. Ja se nätti tyttö sanoi mulle, että hyvä herra, että aika on ohi. Englannissa baarissa. No mä sitten sanoin, että anteeksi, nyt että mä tulen sitten huomenna. Ja sitten tapasin tämän saman nätin tytöisiä nuori ihminen ja seuraavana päivänä oli hyvin ystävällinen ja niin poispäin. Ja sain paperin ja muu niin poispäin. Ja että nyt sinäkin tämä tyttö sitten hävisi mun elämästäni. Mutta pari päivää sen jälkeen mä tapasin kadulla. Ja siitä lähtien on pidetty yhtä. No, tässä on elämäsi toinen nainen. Joo, tässä on Adelaide Andreeva de von Skilons. Mun lauluopettajani Tukholmassa, loistava persoonallisuus. Venäjässä syntynyt, joka ehkä mun siitä kertoo myöskin, miten mä häneen tutustuin. Hän oli tilannut täältä näin Kööpenhaminasta Turkin, se hyvin hienosta turkisliikkeestä, jossa minun appiukkoni oli aikoinaan mestarina. Ja omilla nahoillaan, Krimin nahoillaan teetti tämän Turkin, mutta eihän semmoista voinut lähettää, se joutui tulla. Mun rouvoni vei sen hänelle ja sitten madame, nyt hän kutsi Annemilla madame. Madame sanoi, että minä olen kuullut, että teidän miehenä laulaa, hyvin laulaa teidän miehen.
Eikö hän voisi tulla täällä laulamaan? Ja sitten se rouva toisi kertomaan, että Turkki on siellä ja Madame Hatosko, kuuleeko se voin ottaa muutaman tunnin tässä, se siitä suutuu. Tietysti, että pitää pirua, sä lähdetään sotkeutumaan mun lauluasioihin. Mutta sitten menin kumminkin. Ja ei kestä kuin 5 minuuttia sinne minä jäikin. Siis se oli kerta kaikkiaan elämä. Se on siis persoonallisuus. Viimeinen Pietarin salonki oli siellä. Ja hän opetti nimenomaan ei laulamaan, vaan laulajaksi. Ja siinä on 2 eri asiaa. Siis opetti ammattiväkeä ja se on, mä itsekin koettu sitä samaa myöhemmin. Katsotaanpas näitä roolikuvia. No siitä ei paljon ole. Mulla on brillit. Tässähän nämä on. Tää on hyvä kuva. Tää on kuningas Filip Don Carloksesta. Ja mä en tiedä mistä tää on Tukholman oopperasta. Joo, tää on hyvä kuva. Entäpä tämä? Tää on Don Basilio Sevillen parturista. Tää on näytöstä otettu kuva. Joo. Ja tässä nähdään kuinka mies muuttuu. Joo, tää on skarppia rooli, joka on pikkusen oma fakkini ulkopuolella. Tässä vaan näette 2 kuvaa, yksityiskuvaa ja sitten pienin keino on saatu aikaa sellainen pirullinen Sinun fakkisi ulkopuolella, sulla oli hyvin laaja fakki. Niin tavallaan, siis mun ääni ulottuu aika korkealle. Ja se oli hyvä näyttö, se on semmoinen. Tässä se on se sama kuva. Ja tässä tullaan sitten jo lähelle ilmeisesti niitä elämän rooleja. No, tämä on kyllä se. Kaikki ihmiset kysyvät, onko tämä teidän lempirooli, niin että ei ole. Tämä Boris Godunov. Tämä on näytönsä, että kuvassa näkee, että tämä on siis itse työssä. Sen muun muassa Bolshoissa olet esittänyt alkukielellä. Joo. Mä olen 5 kielellä laulanut ja 3 eri versiossa. Se on kyllä aikamoinen ura. Miltä tuntui mennä Bolshoihin? Ihan pyhään, Godunovin pyhään paikkaan. No pelotti vähän. Mutta se oli siinä, mutta kun mä olin kovassa vauhdissa, niin silloin ei ollut aikaa pelkäämiseen. Tämä on kyllä siitä kiitojen rooli, että se on enemmän näyttelemistä kuin laulamista. Siinä yhdistys se on koko se näkee siis sekä henkinen että myöskin ruumiillinen sairaus. Hän on siis sydänkipeä. Ja siinä näytön aikaa tulee sairaamassa. Sitä ei tästä mä olen muassa maskassa käyttänyt sitä, että alussa hän on vielä aika terveenä, että kalpenee ja sitten tulee lopussa ihan siniset huulet. Ja olet luonut itsesi myöskin kankaalle. No tämä on parempiakin maalauksia on tehty, mutta tämä on joka taas valettiveitsellä tehty semmoinen kuva. Tämä on antanut pois niin useat maalaukset. On tämä hartauksesta hauska. Ja ketäs tässä on? No tämä on Helsingistä, olette kuvaa. Onko siinä Esa Pakarisen ympärillä? No se itse herra on keskellä. No siinä on Tyrväisen Veikko ja se Kosti ja Raili ja siitä on Tuomisen Pentti ja se on Lahtisassa. Enemmäkseen eläkeläisiä? No kyllä, ne on kaikki. Mihinkä aikaan professori siirtyy muuten eläkkeelle? 70, mulla on 4 vuotta vielä jäljellä. Minusta se on liian vahvi, että se on vanha liian korkea ikä. Silloin oli jo vähän puolikaista. Tässä on varmasti kuva, josta on paljon muistoja. No tämä tyttö on sikä, tämä alas on tämä tyttö käytössä. Siinä päällä on muuten pari rättiä. Se oli eikö se häirinnä? Se on väärä sana. Se kiihotti kyllä, on parempi. Siitä oli vähänkin liian realistinen. Mä muistan kyllä monta näytöä, ne viimeiset näytöissä hyvä, ettei mennyt pilalle näytötä. Tyttökin siitä vähän innostui. Tämä on tämmöisiä, että ei pitää olla etäisyysroolia. Tässä unohtui pari kertaa. Kulississa se suljettiin, siitä tuli vähän liian realistista. Tämä kulus on siinä ammattitapaturmi. Tyttö oli sekä kaunista ja ihana. Minkä näköisen vaihtellaan nyt? Tämä on Savonlinnasta. Se on se ensimmäinen. Se lähti siis Fideliosta harjoitusten aikana. Ja siinä on ohjaa Peter Klein-Viinissä. Ja me jollakin tavalla siirretään jotakin kuoron paikkaa. Mutta mulla on paperi kädessä siinä eri ryhmitelmiä. Se on semmoinen.